Lammikivitalot on mukana Tampereen asuntomessuilla 2 esittelytalolla. Asuntomessujen suurin kohde on Villa Ilo. Pelkistetty ja ajaton arkkitehtuuri on ollut lähtökohtana suunnittelussa. Mulla oli ihan tietty ajatus siitä, että minkälainen meidän koti tulisi olemaan. Että mä halusin tätä avointa tilaa, missä me nyt ollaan, ja ehdottomasti keittiön ja olohuoneen niin kuin samaan. Ja sitten nämä portaat oli mulle hirveän tärkeitä, että saa mahdollisimman ilmavat ja keskeiselle paikalle tulevat portaat. Sitten tietysti haluttiin tiettyjä tiloja. Makuuhuoneet on mun mielestä luontevaa olla tuolla ylhäällä. Kellariin sopii meidän kuntosali ja vierashuone ja työhuone. Ja sitten haluttiin myöskin paljon pihaa ja sinne tiettyjä aktiviteetteja. Eli tämä kyseinen talomalli on suunniteltu vain teidän perheelle? Kyllä, ihan yksilöity meille. Ja se oli upeaa, että arkkitehti Susanna Nabin kanssa kaikki ajatukset kävi tosi hyvin yksin. Että sen oikeastaan ensimmäinen piirustus oli jo melkein tämän näköinen, mitä talo on. Että jotain pieniä muutoksia tehtiin, että hän kyllä pääsi niin kuin sillä yhdellä tapaamisella mun pään sisään tosi hyvin. Lammikivitalo Villa Hesse on yksikerroksinen nykyaikainen kivitalo, jossa on avaruutta ja valoisuutta. Talo on uniikki koti, jossa taiteelle on annettu tilaa. No tämähän poikkeaa siinä mielessä niin kuin normaalista suunnitteluprosessista, että me ollaan tähän pystytty lataamaan vaimoni Tiinan kanssa enemmän niin kuin omaa persoonaa. Koska normaalistihan me lähdetään tietysti asiakkaan tarpeista ja pyritään tekemään siitä talosta aina niin kuin heidän näköisensä. Että he tuntevat olevansa siinä kotonaan ja se on heidän oma talo, eikä meidän. Kyllä me aina pyritään löytämään, että jokaisessa talossa, kun on omakotitalo, että siinä on joku semmoinen persoonallinen ote tai piirre, mikä löytyy vain siitä talosta. Mikäs se olisi tässä talossa? No musta tuntuu, että tässä talossa on niin monta niitä, että siis me istutaan yhden tämän purjekatoksen alla ja sitten on tämä 8 metriä leveä liukuovi-ikkuna, joka aukeaa 4 metrin aukoksi. Ja tännehän on integroitu sitten ihan taidetta myös taloon. Lammikivitalojen taustalla on jo vuonna 1956 perustettu suomalainen perheyritys. Lammikivitalot on markkinajohtaja kivitaloissa lähes 40% osuudella.